No niin, nyt tää kolikko siis. Tää nyt on tästä näkyy, että on... Onks tää 66 vuoden, 1966 vuoden. Veikkaisin, että ei nyt on aika huonossa kunnossa, niin veikkaisin, että 1 penninen tästä koosta. Niin veikkaan, että 1 penninä. Katsotaan, että tästä olisi vähän... Tästä vähän... Ei tästä oikein saa mitään selvää, mutta veikkaan, että 1 penninä. Joo. Kyllä musta tuntuu, että tää on 1 penninen ja 66 vuodelta ja on nää ihan kivoja löytöjä, vaikka näitä onkin löytynyt jo aika paljon. Löytynyt itse asiassa aika tosi paljon näitä tällaisia kolikkoja. Mutta tää video oli tässä.